Moikka! Tänään mä kuvaan teille vaan tämmösen ilmoitusvideon ja oikeasti anteeksi kun multa ei oo tullut videota. Mä oon yrittänyt kuvata häkkiesittelyitä, kanilan esittelyä, sit mulla on yksi DIY-video tossa tulossa, mutta mä nyt katon, että saanko mä tehtyä sitä. Ja laitettua YouTubeen, mut siis joo. Tää on oikeesti tämmönen lyhyt, mut siis mulla oli asiaa, että mä teen kanin Q&A. Ja mulla on siis blogi, ja se on kaninblogi.blogspot.fi. Mä laitan sen linkin tänne alas ja sitten mä kirjoitan sen tähän näytölle. Ja joo, käykää kyselemässä. Ja siellä voi kysellä. Ja täällä YouTuben kommenteissakin voi kysellä. Ja toivottavasti tulee kysymyksiä. Mulla ei oikeasti ollut muuta. Tää oli tämmönen turha video. Mut siis joo, ja laittakaa myös videoehdotuksia tonne alas. Niin mä yritän toteutella niitä. Ja joo, mutta hei, kiitos kaikille, jotka ootte tilannut mun kanavan ja tykkäillyt mun videoista. Mutta joo, nähdään ensi videossa. Moikka!